tarjotaan kotihoidon tukipalveluita, mikä tarkoittaa sitä, että kaikkea sitä, mitä ei esimerkiksi kotihoidosta saa nykypäivänä enää. Siivousta ja kodinhoidollista apua, ruoanvalmistusta, kauppa-apua, saattoapua ja ennen kaikkea sit seuraanpitoa ja kumppanuutta. Oleellista ehkä näissä palveluissa on se, että työntekijällä on aina aikaa seniorille ja he tekevät näitä toimia monesti yhdessä. Paras tapa on olla yhteydessä ihan soittamalla. Puhelinnumero löytyy meidän nettisivuilta ja myös nettisivujen kautta voi laittaa soittopyynnön. Meillä etuna on se, että meillä puhelimeen vastaa ihan oikeat ihmiset, ei ole sellaisia takaisinsoittorobotteja tai pitkiä odotusaikoja. Yhteydenoton jälkeen sovimme veloituksettoman palvelutarpeen arviointikäynnin, mikä suoritetaan ihan sinne asiakkaan omaan kotiin. Ja siellä voi sitten asiakkaan lisäksi olla myös vaikka lähiomainen paikan päällä. Siellä palvelun tarpeen arviolla yleensä jo päästään tekemään palvelusuunnitelma ja palvelusopimus. Ja sitten kun nämä sopimukset ja suunnitelmat on tehty, niin lähdetään kartoittamaan asiakkaalle sopivinta mahdollista hoivanantajaa. Hoivanantajan valinnassa huomioidaan asiakkaan omat toiveet. No, meidän palvelut totta kai lähtökohtaisesti tukee ikäihmistä asumaan siellä omassa kodissa laadukkaasti ja turvallisesti oman näköistä elämää. Sen lisäksi se lievittää nämä meidän palvelut sen ikäihmisen mahdollista yksinäisyyttä ja sitten toisaalta taas lievittää omaisten huolta ja taakkaa. Omaiset voi jättää nämä kodinhoidolliset ja muut asiat meidän tehtäväksi ja saavat sitten vapautettua sen oman aikansa sen ikäihmisen kanssa sellaiseen tärkeämpään eli yhdessäoloon ja nauttimiseen yhteisestä ajasta.